Tällä videolla käydään läpi E5-kaapelimitoitusohjelman käyttöä ja ennen kaikkea uuden 1-kaavion toiminnallisuutta. Aloitetaan luomalla uusi mitoituslaskelma. Kaapelin mitoitustyökalun perusnäkymä on jaettu kahteen osaan. Vasemmalla puolella on sähköverkon rakenne, joko 1-kaaviona tai luettelona. Oikeassa laidassa on kentät, joihin syötetään arvot ja erillisellä välilehdellä laskennan tulokset. Laskelman teko sujuu helpoiten, kun arvot täytetään kenttiin järjestyksessä ylhäältä alaspäin. Laskennan tulokset päivittyvät tulosvälilehdelle sitä mukaan, kun tarvittavat arvot on saatu syötettyä kenttiin. Osa kentistä on vapaavalintaisia, eli niiden täyttäminen ei ole pakollista onnistuneen laskentatuloksen saamiseksi. Nämä valinnaiset kentät on ilmoitettu ohjelmassa viitetekstillä. Tavanomaisen kaapelin mitoituksen lisäksi voit vertailla eri kaapeleiden lämpöhäviöistä aiheutuvia kustannuksia energiatehokkuuslaskentatyökalun avulla. Kun sähkölaitteen teho ja käyttöaika sekä sähkön ja kaapelin hinnat tiedetään, voidaan näiden arvojen avulla vertailla eri kaapeleiden lämpöhäviöistä aiheutuvia käyttökustannuksia ja erikokoisten kaapeleiden takaisinmaksuaikoja. Uudella 1-kaaviolla pystytään havainnollistamaan koko sähkölaitteiston rakennetta. Uusien ryhmien lisääminen 1-kaavioon tapahtuu mustan muokkauspalkin avulla. Tehtäessä laajempia sähköjärjestelmiä on suositeltavaa merkitä sähköpisteet asianmukaisella symbolilla ja nimellä. Jos sähkölaitteisto pitää sisällään useita samankaltaisia ryhmiä, niitä voidaan kopioida kokonaisuudessaan, jolloin laskentaa ei tarvitse jokaiselle ryhmälle tehdä kokonaan alusta. Näin isojenkin järjestelmien laskenta nopeutuu. Halutessa sähköjärjestelmän näkymä voidaan vaihtaa luettelon näkymäksi yläpalkin vetovalikosta. Luettelonäkymässä tietojen syöttö- ja tulosvälilehti toimivat kuten 1-kaaviossa. Kun laskenta on valmis, se voidaan tulostaa PDF-tiedostona tai perinteisenä tulosteena.